kerkes? Kerkes, vaikka oli vähän ennakko. Mitä hittoa? Lakaaks työ vai lakaaks vielä? Siellä lakaa. Ja Jankki on lataamassa jotain. Sano sille, että pornot piiloo nyt, mistä tärkeintä on. Mä en muista sanoa noille, että... Kuusi tunnet on tois tunnassa. Ei nyt tarvitse periaatteessa. Ai niin, joo joo joo. Vittu ku teaming on vieläkin päässä. Oho, tuo on satutta. Joo, eli kaikki se. On 15. You have to be careful, my friend. Nyt tuli vittu TD, kun viimeinen puoli saat. Tunni toteen ne on siellä sitten. Hiili toteen täällä sitten. Vitun silmä, saatana. Mullekin tuli silmä, mitä mä hyppäsin pois. Joo, mulla lupee lagaamaan, saatana. Käytä full powerin tuolla sisällä. Into my realm. Ah, tää oli tää. No, olko. Ui, saatana, sattui. Mulla oli hidastettu. Ihan pois. Mulla oli hidastettu ja vielä kaikkea, niin silmäkin oli vielä siellä. Ai tähän voi teleportata täältä. Ai vittu, jäin tolppaan jopi onnekseen osumaan. Tolppa pelas. Silmä. Tankka ottaa. Tankille se ei pitäisi sattua niin paljon. Varsinkaan kun ylikierrytään. Nyt on aletaan mennä vaan. Nyt on vähän liikaa, mutta joku pari. 15 sekunnin päästä vasta. Ja tässä on se 4 vuotta. Ah, niin vittu, mä oon tottunut tiimingin edelleen. Tuntuu, että täällä olisi tullut enemmän. Beware. Miten sä oot heilattu tässä? Niin, sä oot mutella. Niin ei kuule meitä. Tuo puhelimessa. Beware. Ään vittu. Vittu. Emme tänne kyllä. Kyllähän itse. Täh? Mikä sulla? Ei, just tähän tehän pytsikin aikana mennä puheluun saatana. Niin. Näin isoksi aineesta. Mä en tiedä kelle, ketä mä noin leijohändiin. Mä hiilasin joku tähän. Minulle. Siin mä meikään noinkaan kartulle toi shieldit, kun osa jää kartulle hiilattu. Mä just hiilaamassa itteni, niin sieltä pops. Lohi. Mä en tee sieltä. Noin kun palatilla on omaa siirtä ja kaikki. Jos mä olisin druidilla, te olisitte kuollut. Niin kuin karvo tekee. Disorientti paska tuolla. Lähti sen ja sit kerrin sen selkään, kun se kääntyi.
käytin nyt vähän porukka. Mä loosin, ne on mun lagrun. Tää loosit. Mitäs meillä täällä oikein on, onko täällä jotakin tärkeetäkin? Porukka. Tää vaan vaan nopeesti, joka on kuolemassa, kun mua sunnattiin. Krooni, krooni yhtään. Aatko nyt hiil sulle oma valmiina? Jos sulla pystyis hiilaamaan, mitäs toi juu sitten? Ei, niin juu kuolee, niin se juoksee, mutta tankki kuolee, niin se on kaikki kuolee. Tankki yleensä ei hiilannu itsensä. Nyt tuli kaikki kuudella, niin vähän lisää kavereita. En mä selvä. Synchronion. Kunna sitten. Nice job. Mä siinä selvittiin. Mä hiilasin teidät, mutta kukaan teistä ei kuulu. Eikö tarkoituskin? Ei. Näet vaan juon te healer, my friend. Eikö mun tarkoitus antaa teidän kaikille? I didn't know that is the true healer. Tulee jos tunnii. Stunnat kai. Ei, ei oo paniikki, meillä sanoi. You think that Crony won't stun? No. Beware. Yes. Crony always stun, my friend. Look, no, Crony knock now? Back now. That's not a stun, you lie. It was supposed to be a stun. But I didn't stun. Crony never stuns, my friend. Mulla on tapettu niin paljon, mulla on vasta 30%. Tuntuu niin. Niin ne heitä ei tarvikka. Mä sain takaa. Mietin hetkellisesti akkutankista. Eiks niin ne olis, pitäis käyttää sitä heti alussa? Valoin. Ei tarvii vasta sit, kun mä menetän akku, kun se tulee vasta niinkin kombatissa. Alkuakro on normaali, mutta se saattaa tiputtaa randomisti. TD-tappoista, haha! Niin nyt sä et antanut sen mennä. Niin varmaan saa aika hyvin. No 41% jo. Tossa edessä on vielä noin. 60% pitäis näin ne ekaan. Mä luulen, että jo päästä aika hyvin siihen. Tossa vielä kuitenkin 4 päkkiä pakkaa. Jep. Ja tossa edessä on vielä yksi iso mun. Oh niin, ne on kuolemassa. Pitäisikö hiilata? Se voitti mun magea, saatan. Se cheatas vielä. Nyt on vielä todista. Itses. Pitäisikö nuokin ottaa? Että, eikö mä saa edes juua? Sä et sanonut manapreja. Se ei se oikeassa elämässä. En mä tarvi tässä. Se ei tässä mun oo niin paljon tarvi. Silloin viime kerran mä unohdin käyttää tinkin. Nyt tuli vähän purustiin sit. Mä jäät tuon paha, 3. Mä saan nää helpottelas. Hei, nyt ei oo teamingi niin. Mä ajattelin, että se ois teamingi sekä bursti. Mä en se nyt on niin paha. Vielä mobi viikko. No sit se ei. Mä tiedän. Se saa interrupti. Jaha, joka on mä saa sen selän takaa pois. Tossa X-tä käyttää potioni. Kato mun HPS, vihdoin mulla on hyvä HPS. 43 000 metriä. Et onks mulla overhauli? Vai onks mä vain hiilen noin paljon? Kuinka paljon sulla on? 18 miljoonaa. Wait what? 18 miljoonaa overhauli. Aa. Ei, mulla ei ollut overall. Mulla on overall. Tää mulla näyttää kombatissa current, jos se menee overallin kombatin jälkeen. Niin. Ihme kikkailua. Thing from the beyond. Stunt.
Vaikka mun pitäis tunna näitä mopeja, mut siinä. Ui hittu, me melkein pullasin lisää. Ja mut sit mun screen oli niinku just siinä kohdalla, toi, just mihin ketkä sä pitäis hakee. Ja mä oonpa aina jotain kakkosta, joka holy shit. Mulla on tehty makro silleen, et jos se on vihollisen päällä, niin se menee sinne. Joo, kun mä en tiedä, onks mulla siipeä, jos mulla on tää formi. Mä saat se toksikin. Saat se aisin. Saa. Ota mun silmä. Mitä silmä tekee? Tämä ei kuissa corruptioni. Mulla on aggroista. Mulla on aggroista. Mä en nyt varmaan nää keolle. Tulee aggro sen sisällä oleva. No se vaan riittää nyt. Me voi ottaa vähän ekstraa sitten lopussa. DHP täyttyy sit kun mä käytän. Pauri. Ja rolla tähän. Muistakaa pommit tänään, ne satuttaa. Niin. Oh, mun teidä tuli 544. Hyi, tuli aika paljon. Kunnon kritti. Mä rupeen nyt hiilaamaan nopeesti. Mä en liiku täältä. 4 sekuntia bommeihin. Tää joku tuota mun takaa, varokkaa tulee tuo sokkiklaviari. Nee. Vaikka se näytti mulla se animaatio siuhu. Niin se näytti mullakin alkuun, että se tulee sinne suoraan. On mitä hiiltä nyt teit kaikki. Saako se rahaa? Pommit tulee tän jälkeen. Ei saa. Mä hiilan taas. Eikä tuu. Ota sitten, mennä se mennä hakemaan. Niin. Täällä on pallo. Ota Jari Timanttinen se pallo. Vittu meni ohi. Vittu, mä otan tankilta pois. Mä katon ite papulli. Pysäre vaan niin jäsi kohta. Saavuu pauri. Juuri siinä, missä on silmiä. Ja sulla on niinku monikossa niitä. Tuossa on toinen, sinne päin mä en kerkeä. Mä annan leijonhändin juuhaa ihan. Vittu, kun Jani liikutti sitä justiinsa, kun mä kotiin tähätä. Teho veti kovaa nepsiä tuo. Sä oot taas 7K! Holy shit! Ois vähän piimittää. Vittu, jos ei ois pörssi, niin ajattelin kuinka paljon me oltais tuu. Yritetään kaikkea. Mikä viikko on tosi hyvä niinku AOE? Kaikki paitsi pörssiä. Pulssia polsteri. Se snekrotikki ja semmoset. Tuo vai suunta vastaan. Se on tarkoitus tappaa vitun nopeesti. Silloinhan me aloitettiin, kun sillä pääsi aloittamaan ihan rauhassa. Oh, mä just muistin tota alueen, niin mä menin vähän eteenpäin.
mikä tuo cool power. Mulla on griivaus. Mikä oli? Ei mitään. Siipi! Asara! Joku tässäkin on mun manaka ei lopu. Se on joku auto. Kyllä niin iso, että näin kauan. Pari. Mitä? Pystyt sanomaan, että myöhemmin. Se sanoo sille, että nyt on vovi kesken, ei pysty. Niin. Onks meillä prosentit ihan hyvä? Joo, sanotaan lisää, kun tän jälkeen voi tulla pari nopeaa. Otetaan siinä alussa ennen sitä vikaa pomoon. Joku 85 ehkä. Nyt jää heitä numeroita hatuun. Mikä sitä poverkkaa? Vähän kierrä, kun siinä on silmäkin just vittu, missä ne mopit on. Mulla tuli just DD-kin. Otan saada vituusin HP-ta, se mäkin rupee tekemään kunnolla. Miten jos mä hiilan tankkispeen? Et uskalla. Pienessä avaimessa. You are too scared, my friend. Ei, no pienessä, joo. Tänne näin. No, tää on iso, niin vähän isompi riski. Well, you're supposed to be a trusting yourself, my friend. Oota. As I always told you about the Crony Island, it's mine. No, meikä 85. Nää just riittää. Mitä sä otan? Niin pitäis riittää, kun joku lagis. I have come back. Meiltä oli helppo päkki. Helppo päkki, jotka ne sui sitä. Jari suunnasta just sieltä kuin paska. Nopeasti tää hiilaus. Päästään kaikki. Mulla ei enää full power sit. Mä oon vika, joka tulee. Ei siipi kerrys tullu. TD! Kaikki! Pikkasen damage nousi niinku huomaa. Juokse, pikkususi, juokse. Oh shit, jota ihmaa. Kuole, hei. Siis mä käytin ite bubulli, ei haittaa. Mä vaan ihmetin, mikä hito on sun. Mikä satutti niitä? Forsti, my friend. Aa. Nyt sen täs pystytään. Juu! Juu, sä oot jäänyt niinku vähän jälkeen. Mä kun me nyt jätetään interrappaamaan tänne. Me pitäis lossittaa se. Ori, I got you! I got you, man! Me ei keritä aikaa. Mitä hittoa? 19 minuuttia. Meillä on 20 minuuttia aikaa vielä. Mokasin vielä. Meillä ei enää yhtään vihollista tapettavana, mutta kun pomot. Ai pomo vaan enää. Niin, me tehtiin prosentit, jos skippaillaan lopussa. Haa, no niin. Mutta hell.
Mä katsoin, että tässä on 20 minuuttia. Tässä on huomaa, paljon meillä on prosenttia. En mä näe. 87, se lukee kaikilla. 20 minuuttia aikaa riittää. Jolla näkyy se timeri siltikin. Nyt mennään, pojat. Oi vittu. Tyhmä laitetaan kaikki. Oi poija. Tunni. Niin niin, nopeesti. Tunni niin kaikki. Ui saata. Poistetaan aamesta. Taas on vittu jahaa taa saatana. Varos tuntia. Tapa katoi iso. Varos tuntia alki. Oho, oho, just keritsi taas. That's perfect timing. Muistakaa, että noihin pikkumopeihin pätee trassi liittyy, mutta se on helpompi tällä viikolla. Joo joo, mutta kun tää kyrpä jahtaa mua koko ajan, mä pääsin tekemään tepsiä. Varokaa aaveita. Tepsittämään pomoon, niin mä saan jotain tehtyä. Fuck, se on Redeemer Hunteri. Taas se nousi. Seuraa minua ja Ninniä, tei pitäis saada helposti. Ota vaan tässä, niin mä pistän tahtuun Vortexiin. Noo. Toi iso, ei pysty. Kannattaa mennä pois. Arokas tunni varmaan tulee teille. Eihän, että mä ite kyllä. Nyt seuraa minua. Joku seuraa minua. Vissi kuoli. Eikö se käveli ihan väärään suuntaan? Se vissi kuoli, se mikä lähti seuraamaan minua. Se halusi ninniä, se vaan jätti sinut. Aika ikävää tommonen hylkääminen tuntuu. Viivohantteri saa näyttää teidät nolona, kun olisi ikään tepsittää. Ei, se ei näytä meni alku saatana ihan vituistunut, niin seuras vaan koko ajan, kun pääsit tekemään mitään. No, mikäs ninni teko sulla? Mikä? Viivohantteri johtaa noin paljon tepsissä. Kun mulla on low gear. Mä hittää. Vini low gear. Näytä toi Dime Hunter tekee noin. Ei ole mikään hyvä kertaa, pitää vaan koska se oli Dime. Tää on aina ok. Se on simppeli. Anni, kaikki seuraa mua! Sä pystyt tekemään rangasta depsiä, perkele. Siis tavallaan en. Mulla vaan kaksi. Siis ninni. Niin. Mä tunna. Se vii jostain karkuun noita ja depsit tässä samalla. Se yritis tunnata minut kanuunan. Onnistukohan se siinä? Katsana my friend. Nyt se ei pitäis summonaa vaan summonoistia. Ei summonoi, tulee kolme vielä. Tää onko se kolmas kerta? Eikö toi oli au ennen kuin mä en? The ground will consume you! Tulee mut tappakaa pois. No, seuraa mun yks seuraa ainakin mä. Tää hidastuksi sinne. Mä ites täpä laintosin niitä. Tääs tunne siihen, mikä meni hukkaan. Nyt voi jää mennä samalla kärryyn. Ninni, älä mee sit pommiin. Vai onks se kukaan joku? Tero varmaan. Tero. No Ninnikin on mennyt ennenkin. Alussa. Silmä. Pääsin Ninnistäkin yli. Ninni, me sun tepsi! Mä oon healer vielä, noottaa. Sitä on. Ei oo olemassa semmoista. On varovain. Ei, tuli. Rattaa jäljellä. Joo. Pikku rotta näkki teet. Tääs tunnan tää tapeta vaan. Ui vittu. Tää taas mainistuu. Tuliks pulliski jopa? Jaa pulliski.
Onko tap target? Jep. Hyvä, että hyökkää miuhun, niin me saa pettyä vähän niinku damagea pois teistä. Juu, varo. Anna Leo handy. Ei nyt ois tarvinnut lohittaa. Ei haittaa, mulla on vaan 7 minuuttia aikaa. Tulla takas. Kohta sä tarvit alkaa nää mätsikkomot. Se tappaa ruidin. Mä voin dispellaa sulta helposti. Siitä basic-attakikin on mätsi. No shit. No jää, sama saa vaat kuolla. Think through the beyond! Son of a bitch, osuit mun silti. Kulua korruption. 40. Ai. Kuoliko se Demo Hunter kerran? Ei. Tai kuka kuoli? Sitä. En minä tiedä. Minä. Ai niin joo, niin kuoli. Pomo sokli. Ai niin joo, niin. Mä niin Ninnia voi syyttää, se oli Hunteri myös muutenkin. Puhelinen. Ninni, myttiinkin aikaa. No kun on liian tärkeä juorua. Sitä voi juorua myöhemmin. Ei voi. Oi. Tähän, käytetäänkö me tähän tulaa? Ero tähän. Mä käytän full power vasta sit, kun se rupee käyttämään sitä tuolla. Ota juulta pois. Vittu, ois pitänyt ottaa tankilla. Ei vaara. Tankilta. Mä hiilan itseäni. Joo. Riikuhan nyt vittuu siitä. Tikä, että babulli. Tää voi tossa, kun se tekee tää paskaa, niin hiilata. Mä otin full power. Pysy takia healaittensa. Ennen healaittes, tää käytä sitä vitun. Think for a beyondit. Keskivi hiilmasin juuta. Vituun musta hillemää. Tänne on mennyt melkein 2 minuuttia jo. Sen takia Signatarin tepsi on niin tärkeä. Ne. Se on rassi meillä menee nopeasti, mutta tää on niinku single target. Ei, mä en nyt käynyt. Niin käytä ite oma silti. Reinkarnoiko vai? Jaa, otin sit jo. Niin, Ninni kuoli nyt. Aa, Ninni tippui. Ei siis Ninni tippui tuohon veteen. Ai vittu, just tuo pa... Koska se työnsi ja mulla ei ollu hiilinyttiä. Auh, Jari. Molemmat on rassi. Niin joo, mutta mä otin tuota, että se vitun paska menee pois vähän siitä. Ei tarvi restata tuo aseraitti. Tuo vaan one shot tas, Ninniä. Toi öljy, siis toi paska. En mä koskaan näe tuo one shot tas. Sä ootte samalla myös sen vitun puhallus. Aaaah, niin. Mitä puhallus niin? Se näytti olla tosi kauhe, siitä. Mitäs tää vika oli? Vikaa on pieni.
8 minuuttia aikaa tappaa vika. Mitäs kerätä? Jos ei tuolla. Plus luuttamatta. Ja liimettä nyt matkalla. Jos nää kaverit. Räjätiks toi pieni? I took the bullet for you. Se niissä käyttäny sen laserin tota, niin tuli se eteen vaan. Mä en tuu sinne vielä. Löysin kerkeen katto. Homo meillä menee tunne se 2 minuuttia. Tää on pitkä homo. Paska reissu. Tää on melkein 5 minuuttia. Sä olitkin hidas näköjään tällä kertaa. Se on aktivoinut reka. Kyllä Fieri ja tuu viere. Mä otan juuta pois. Näin kerryt. No, kerksi ottaa tuo. Mä osun kohta nyt. Kaks täkkiä. Tappaako vaan loput? Mä saan nää loput hiin. Ota tankita pois. Mä oon täällä takana sitten. Sun fieri tävii mun taaksepäin. Siipi puli! En kerke hittää vasara. Hyvä, kun tuo fieri on niin nopea, tuo popoikin myös reagoi, että on fieri. Haukki hiilaa, niin mä saan kuuntelua tuossa popoikin. Joo. Ei käytä nyt omaa hiiliä. Noin. Mennään vaan. Ei ehkä kerrota käyttää heroikinkin siinä 30 sekunnin kohdalla. 5 minuuttia. Joo. No. Ai nyt ei oo sitä vitun. Nyt voi olla lähellä. Mitä ei? Sitä vitua Quake. Se oli sen takia, miksi mä olin kaukana ollut. Koja. Arvas osuu oikeeseen tälle. Niin minullakin. Mä meinasin muuttaa mieltäni, mutta sit mä tajusin miten on muutettu. No, mä sanoin Leijon hänen just kerkeä tuolla tässä. Mä oon muista mätsikkävää. Niin tää on se mätsikkävää. Tää on se mikä ei oo mätsikkävää, vaan kaikki sen muut liikkeet on mätsikkiä. Tää on ainoa minkä mä pystyn armorilla blokkaamaan. Se peissi kerta kieli. No, mä annoin jo ninnille jo häntä. Me pitäis saada sitä ylös. Saatana. Mä katon paapuulle varmaan tuoks. Pitun silmä. Noniin. Nää pitäis vaan helpompi sit tällä viikolla. Kaks on vierekkäin. Muistakaa, et sopustaa tällä viikolla. Mä käytän heti, kun se tulee ja seuraamme jonkun sivua. Mä käytän nyt full power. Säästän Azara. Tontuki. Kyllä. Mulla ei speedi. Mä en tiedä kerkeenkö. Sori, mä olin tähän juoksemassa. Kerkeen. Vittu mä taas kuollu. No wow. Vittu mä nyt.
Ja kyllä se ei tule tätä yksin. Oisit oottanut sitä, toi Drill Smash. Onks toi vielä revi? On. Toisi, ei siltä Sniperä vaan kuottaa sitä. Se ottaa, mitä pitäis. Niin, kun siis Jari oli full HP:ssä. Ai, miten se nappaa? Reincarnationissa onko ihan vähän se vaan. Jos se oli minun restissä full HP. Niin. Väärä suunta. Mulla on silmä. Kaks minuuttia aikaa, saa 30 tossa. Tos ei spämpää vaan käyttää. Vittu, se teki uudestaan sen. Missä ninni oli? Nyt mä en pysty hiilaamaan. Oli tää paras syöksyä, ne on kompastessa. Suojattu. Ja ninnikin on kuollut. Mitä vittu? Ne molemmat tiedä, mistä kuolee, mulla ei oo kompastessa. Ei hitto. Niin oli 2 minuuttia aikaa tappaa. Tässä oli se, että se mitään muuta veisi kuin tätä. Eikö sama pystytä varmaan? Ei. Kun meillä on cooldown, niin se jakaa tosi hyvin keskellä. Se on kompastu. Se on käyttänyt kaikki. Yes, on it!